No kyllä se tuossa ekan kerran, niin voi sanoa, että koneessa rupesi tulemaan semmoinen fiilingi, eli kyllä se vaan niin on, että se tapahtuma, kun se peli päättyy, niin siinä on vähän niin kuin huuli pyöreänä ja katsoo vaan sitä pelaajien nautintoa ja tavallaan nauttii siitä, että ne on tehnyt sen kovan duunin ja itse siinä ajaa erittäin mielellään sivuun. No, peli meni eilen varsin jännäksi, niin kuin kaikki täällä tietävät, ja ne 1 300 000 TV-katsojaa myöskin näkivät sen livenä. Mitä taikatemppuja teitte pukukopissa siinä kolmannen erän jälkeen? Niin, siellä täällä taikatemppuja tehdään siellä normaalin coachin läpinen. Voisi sanoa, että toukokuussa kun aloitettiin tämä juttu, niin siitä lähtien niin tämä on ollut erittäin pressiryhmä. En ole turhaan meidän jääkiekkoministeri Rauli Uravalla aina kehunut reissun jälkeen, että sekä Läsidin jälkeen Rovaniemen että Moskovan, että todella ryhdikäs reissu. Ja se on ollut niin koko kauden teukasta huolimatta. Niin erittäin ryhdikästä menoa ja siihen nähden oli mahtavaa, että palkinto tuli, koska joukkueet on myös erilaisia.